Niin, Eetu Nikkinen. Me ollaan vietetty nyt tämmönen keskiviikkoilta täällä Porvoon pallokentällä ja tuli siinä vähän pataan suomalaisesti sanottuna. Mutta kommentit pelistä. No, sääennusteista poiketen, niin just 2 minuuttia ennen pelialkuun rupesi tulla jotain ihme valkoista tavaraa tuolta taivaalta, niin saatiin siinä sitten ihan hyvä opetus siitä, että ei ole selvästikään mikään pitkä pallo pelijoukkue, että Akillesin eka erää 9 maalia sai tehtyä huonolla jäällä ja myö vaan 1, että vähän sellaisia pieniä huolimattomuusvirheitä ja pallopompilavassa ja tällaista, mutta ei sitä ole jäätä syyttäminen, kun toinen pystyy 9 tekemään. No näinhän se varmasti on ja se sää tietysti oli molemmille sama, mutta meille huonompi, jos noin suoraan. No joo, kyllä näin. Se oli aika erikoinen, siis paljon puhutaan niin kuin appelsiniäistä ja semmoisesta, tai että jää on niin kuin santapaperia, hiekkapaperia, mutta se oli niin kuin kuuraa siinä päällä. Joo, se ihmeellisesti jääty, se lumiräntä jääty siihen pintaan ihan ihmeellisesti. Se oli ihan sellaista perusmandariinia, vaan sellaista ihan kuuraa, mikä niinku sitten oli vielä ehkä pahempi kuin se hiekkapaperiä. Et siinä nimittäin oikeasti tökkäsi, eikä luistin kulkenut, eikä pallo pysynyt lavaa, sitten pomppii joka suuntaan, mutta se on sama molemmilla. Nyt me vähän väistetään, että tuolta tulee noita urheilijoita menossa urheilukentälle urheilemaan, mutta nyt sitten toinen jakso. Siinä sitten tapahtui jotain taas, että me pystyttiin hyvin pitämään palloa ja muuta, että Akilles ei mitenkään niinku ylivoimaisesti pätkinyt sitten 9 maalia. No joo, sitten taas puhtaalla jäällä, niin peli tasoittui huomattavasti. Toki sitten taas se, että 9-1 tilanteessa, niin pelaisiko Akille sitten ihan, mutta kyllä nyt voisi kuvitella, että ajatus on kuitenkin se, että kun maaleja pystytään tekemään, niin miksei niitä tehtäisi, että en mistä usko, että sekä Akille olisi hirveästi höllännyt kaasujalkaan, mutta selvästi tasoittu peli ja kyllä tuossa pojatkin oli silleen, että eka jaksokin, kun olisi ollut puhas jää, niin olisi varmasti ollut ihan tasaisempi peli noin muutenkin. No, tästä nyt viisastuneena ehkä vähän harjoitellaan niitä pitkä pallopelaamisia ja mietitään joku simppeli kuvio siihen. No, pakkohan se on jotain vissiin ruveta siihenkin, että Suomen talvi nyt on mitä on. Et yleensä sataa vettä, mutta sitten jos tulee vähäkään lunta tai no tietysti se mandariinikeliikenne ei siinä harvemmin pysty kuljettamaan, niin pakko se sitä pitkää palloa vissiin opeteltu. Hyvä, mennään näin. Kiitoksia. Kiitos.